Niin, nyt tultiin hakemaan 4. auto tälle päivään. Kia Carens. Diesel ja kytkin vikan. Ihan ajokuntoinen. Vastaa kyytille. Tuolla ei huvita kyllä huvikseen olla tuolla ulkona. No joo, tuulilasi on rikki. Muutenhan tää näyttää ihan... Tää on joku 7 paikkainen vissiin. Avataanpa vähän ikkunoita. Saa laittaa liinaa sitten siitäkin. No joo, nyt katsotaan, me osutaan. Osutaan tuo. Hei op, op. Oho. Mikähän siellä osuu? No, ainakin se on kyyvissä. Nyt sammutetaan. Jop.